keskikenttäpelaaja KPV Patrik Pyyskata. Mitä kuuluu, reenit alkamassa? No eipä tässä mitään. Valmistaudutaan seuraavaan peliin taas, että sunnuntaina on tärkeä peli Kiistoa vastaan. Että, siitä taas 3 vongoa ja eteenpäin. Olitte pitkä putki, ei yhtään tappio. Nyt ehkä hieman yllättävä tulos tuolta pohjoisesta, mutta ei tässä varmaan mitään suurta huolta kannata kannattajien kanssa miettiä tai turhaa restata. Se oli yksi peli ja nyt homma jatkuu. Joo, siis totta kai se ei ollut hyvä tulos, mutta niin kuin tässä sarjassa niin ei yhtään helppoa peliä, mutta ei tässä nyt tarvitse mitään isoa paniikkinappulaa painaa. Että, mennään vaan seuraavaan peliin ja tehdään taas parhaamme ja koitetaan saa 3 pistettä. Että. Antti Ylimäki, tuossa Patrik Pyyskän kanssa käytiin läpi pohjoisesta aika nihkeä ja yllättävä tulos, mutta näyttää kumminkin, että reenessä on aika hyvä meininki ja miehet on tikissä, että ei varmaan huolta tai syytä paniikkiin. Ei missään nimessä, että tämä osa urheilua, vaikkei näitä saisi tulla, niin niitä tulee. Hyvä voittoputki alla ja hyvä fiilinki joukkueessa, ei sitä yksi takaisku käännä yhtään mihinkään. Kyllä, tosiaan Kiisto tulee sunnuntaina, HC Laiva, lohko häntä päässä, mutta varmasti haluaa vielä tehdä kaikkea, että saisi kärkijoukkueelta pisteitä, niin minkälainen jengi sieltä tulee vastaan? No Kiisto ei ollenkaan ole niin huono joukkue kuin mitä sarjataulukko näyttää. Et me ollaan 2 kertaa nyt pelattu ja molemmat pelit voitettu, mutta molemmissa peleissä on ollut omat ongelmansa. Viimeisessä pelissä Hietalahdessa niin Kiisto meni toisen puolen alussa 1-0 johto ennen kuin saatiin sitten itse maalinteko auki. Ja sittenhän se kääntyi kyllä meille selvästi, mutta hirveän yrittelijäs taisteleva joukkue ja siellä on hyviä pelaajia. Organisointijoukkueessa hyvä, että kyllä meillä taas täystyömaa on, että hoidetaan peli kotona, mutta että kyllä me on päätetty joukkueen kanssa, että nyt mennään. KPV:n puolustaja Timo Rauhala, tässä syke päällä ja reenit käynnissä. Mikä fiilis? Hyvä fiilis tässä. Vielä hieno päivä tähän näin, varmaan syksyn viimeisiä, niin nautitaan fudiksesta. Tuossa näyttää olla aika hyvä meininki reeneissä ja äijä on hyvin tässä mukana. Että aika luottavaisen mieli saa varmaan sunnuntaina lähteä pelaamaan ja 3 pistettä ainoa tavoite. No totta kai se on ainoa tavoite ja meillä on, kaikki pitäisi olla kunnossa. Dave vissi on vielä pois, mutta muuten on, että vahva rosteri, niin sitä lähdetään hakemaan.